Niin, nyt oli sunnuntaipäivä ja mikä sen parempi päivä kuin olla täällä kympärillä. Tässä on naapuri vähän raivannut niiden laskuun, siirtää sen tuonne vähän, tai siirtänyt sen tähän toisesta paikasta. On ollut ohra, kaura, vehnä sekoitusta ja tämä on mennyt suoraan yhdelle tutulle karjatilalle. Se on tuorehena puito ja mä en ole täällä nyt ollut edes puima. Se on ollut rahtipuimurin puima, mutta se on käynyt sitten nopeaa. 2-2 puimurilla puimurilla. Mikäli helppoa mulle, ettei tarvitse vanhaa sampua rääkätä tuoreen viljaan. Ilma tuolla pihalla on varmasti muutaman asteen lämpöisen puolen pakkasta, on vähän viime. Kovasti on talvi tuossa. Omalla maalla ja tuossa laskuajan takana on se rypsimaa, mikä nyt on justiin saatu puimua. Tämä pitää nyt sitten kääntää tänne päin vuoristoon.
Itämeet olisi tietysti voinut liittää, mutta tuntuu, että tässä on tässä syksyllä niin paljon muuta tekemistä. Antaa nyt sitten olla. Viime vuonna mietin, tässä onkin meidän ainut jäljellä oleva lato. Siellä ei ole paljon muuta kuin heinäseipäjä ja jotakin vanhoja koneita. Voitaisikin oikeastaan käydä siihen. Jos on tällainen, niin täällä on pidetty ennen heiniä ja heinäseipäitä täällä on. Osa meillä on paljon heinäseipäjä vielä jäljellä. Ja sitten tässä on tämä heinähäntä, millä on aikoinansa tehty. Se on ollut oikein yleiskone. Sillä on tehty kaikenlaista. Kyllä sitä on sitten hitsailtukin näitä piikkiä. Ja piikkiä on oiottu ja vaihdettu uuteen. Mutta se on periaatteessa ihan käyttökunnos vielä nytkin. Sitten tässä on tällainen hevosreki. Se on ollut täällä tosi kauan. Ja sitten täällä on Jukon 2,5-metrinen rivilannoituskone. Elikkä tällä on lannoitteita levitetty. Täällä on kupellekin on oikein hyvin tallella ja tuo tähän päälle ja sitten tässä on ollut vantahat, millä ne on laitettu sinne maahan ja ennen kuin tuli kylvelannoittimia, niin tällä levitettiin ensiksi lannoitteet peltohon, niin se meni sinne oikeaan syvyyteen ja sitten tavallisella siemenkylvinkoneella kylvettiin siihen pintahan ne siemenet, niin sitten se oli suuri eristysaskel, kun vertaisi siihen vanhaan pintalannoittimeen. Mutta tässä vielä tuli sitten niin, että ne ei tullut välttämättä ne rivivälit ihan niin kuin olisi pitänyt, jotta sitten kun tuli kylvelannoittimet, niin sittenhän suunniteltiin, että tuli optimikohtahan se lannoite ja siemen, jotta ne oli heti saatavissa. Tällaisen. Tähän on varpajyrä, se on siellä meillä kotona ja nuo vantahatkin löytyy meiltä kotua. Että niin. Ja periaatteessa saisi ihan kuntoon. Ja täällä oli näköjään nivelakseli, se on tuosta niittokoneesta. Ja tämä rivilannoituskone on ostettu samahan aikaan, kun meillä on se Kronos apiorulla ees siellä kotona, millä mä oon vähän äästänytkin viime keväänäkin. Ja niin, se oli silloin 60-luvulla ostettu, kun meillä oli jo tuo 165 massikka silloin. Sitten tuossa on Vikon lölypyöräharava. Tuolla haravoitiin ja pöyhittiin heiniä. Haravoimiseen se oli parempi, mitä pöyhimiset. Piikkiä on aika paljon poikki. Tällä on, minäkin olen haravoinut tällä paljon. Mutta niin. Piikkiä vaihtaisin, tämäkin olisi täällä toimintakunnossa. Suojahan laitettu, että ei mene pilaa. Ja sitten tässä on S&S-niittokone. Tämä on kanssa jostakin 60-luvun alkupuolelta. Meidän on ollut varmaan David Brown 950, millä tällä on ensiksi käytetty. Ja tämä laihojakaja on vielä. Tässä oli Pellistä se alkuperäinen, muistan sen vielä, mutta tämä on otettu sitten vanhasta hevoskoneesta. Ja
se ei ole aivan kunnossa, mutta periaatteessa tämäkin on tänne ihan eheänä laitettu, mutta onhan tämä nyt sitten kaikella lailla hitsattu ja korjattu. Sellaisia tapauksia. Tällä ladolla nyt ei sitten oikein ole mitään käyttöä, kun tämä on vielä keskellä viljapeltuakin, niin ei tänne oikein sitten voi tuoda keskikesällä mitään, eikä oikein talvellakaan mitään säilää. Mutta tällainen on olemassa. Tätä vain nyt sitten pitää kierrellä kaikilla koneilla, niin se vähän haittaa. Tuon oven tietysti pitäisi nostaa, mutta se nyt on vain siinä. Niin, jatketaan tässä kenttä. Täältä on nostettu, mutta isoja tuota, niin ei niitä enää paljon sitten ole. Tämä on etupyörä Etelä-Pohjanmaan ja Pohjanmaan rajassa. Ja tuolla ojan tuolla puolella on Isontyrö ja niin, täällä on sitten Seinäjoki, eli sitä on tällä puolella raja. Siinä on jotakin perunalaiketestiä tuossa naapurissa. Mitä harvoja perunalaiketestiä täällä. Tästä kun katsoo tuohon suoraan, niin siellä onkin yksi tupettaja. Siellä on Muveksin talo tuolla. Tästä on varmaan vajaa puoli kilometriä siitä. On nyt parempi tehdä ensiksi, niin sitten kun loppuu ja kyntelöä, niin sitten ei tarvitse tehdä.
kyllä tykkään tästä kyntämisestä aika paljon. Tämä on sellaista, sellaista hommaa, mitä tietää kyllä mielelläni, mutta nyt ei ole kovin huono keli. Jos oikein rupeaa olemaan märkää, niin se tietysti niin ei ole sitten oljetakkua tai jotakin muuta, niin se tietysti ei ole niin kauhean mukaan. Kertaa lopettaa tähän ja voi tähän vielä kuvata jotakin lisämateriaalia.